Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me avataan Pokemon-kortteja. Mä en oo avannut niitä vuosiin. Semmosena nuorena pranuna, nuorena patattiranskalaisena niitä tuli availtua ja omistettua. Te ootte nyt moni pyytänyt, että mä niitä availisin, niin tänään se tapahtuu. Meidän pitää vaan ekaks käydä hakeen ne. Mä eilen sen tilasin puolen kuun peleistä, nyt se on noudettavana. Jos tää video saa 1000 likeä, niin me avataan heti maaliskuussa uusi Elite Trainer-paketti. Mut jos ei, niin hei, tää oli ainakin hauska testata. Alku on vähän tämmönen vlogimainen. Mulla on myös tulossa My Day piakkoin. Siitä tuli aika kiva. Lyödään tota takki niskaan ja lähdetään hakeen paketti. Okei, katsotaan miten tää toimii. Jos tosta lyötän takin päälle, noin, niin kuinka smoothilta toi näytti. Okei, täällä on Paku suunnittelemassa hyppyä nyt tonne korkeuksiin. Eli tää kissa tykkää siis nukkua tuolla ylimmällä tasolla. Ja sit se ei pääse ikinä ite pois sieltä. Oot niin hassu, sit mun pitää aina nostaa se. Ja chip. Sitten me ollaan niin valmiita vaan, kun Pokemon-korttien hakuun voi olla. Täällä on ollut just kunnon lumimyräkkä. Mä en yhtään tykkää ajaa kyllä tämmöisellä kelillä, mutta mennään nyt. Okei, tähän me kaivattais nyt yhtä Elite Trainer-boksia, joten saadaanko semmonen... No hei, tähän kävi näppärästi. Wow, kattokaa oikein Mewtwo-versio. Tosi mielenkiintoista lähteä kyllä availeen tätä. Täällä on vaikka mitä settejä. Lähdetään kiireen vilkkaan kämpille ja käydään tää kimppuun. Okei, hei, tervetuloa avaamaan Elite Trainer Boxi. Ei muuta kuin tosta sivusta vaikka auki noin. Ja sit alkaa Lyyti kirjoittamaan sakset tonne sivuun. Mähän on oikeesti avannut viimeksi Pokemon-kortteja varmaan 10-vuotiaana, eli 14 vuotta sitten. Mikä olisikaan sen parempi aika alkaa taas availee niitä kuin 24-vuotiaana? Okei, siis tässä paketissa on vaikka ja mitä. Voidaan ihmetellä kohta tarkemmin, kun mä kisko niitä täältä, että mitä mikäkin on. Tosta lähtee toi kuori muualle. Voidaan laittaa se vaikka tohon noin. Sit löytyy Player's Guide, jos joku oikeesti pelaa tätä niin kuin tätä pitäis. Kerro kommenteissa, jos sä oot ikinä pelannut niin kuin Pokemon-korteilla. Hei, täällä on tämmönen, jossa mä pystyn pysyä mukana vähän, että mitä mulla on ja mitä ei. Täytetään tossa samalla. Täällä niin kuin lukee, että mikä on rare. Joten mä pysyn kärryillä, että kuinka harvinaisia kortteja me saadaan. Pidetään se vaikka tuolla noin tossa. Mikäs tää on? Okei, täällä on jotain ihme palkintoja Pokemon Go-hun. Mä voin näitä koodeja vaikka arpoa joskus, jos mä jaksan selvittää, miten toi toimii ja mikä juttu toi on. Okei, mutta tässä se itse paketti sitten löytyy. Mewtwo, ihan supersiisti Pokemoni. Mitenkäs tostako lähtee kansi irti kyllä? Oi oi oi, sit meillä on tosiaan 10 korttipakkaa täältä. Eiköhän jotain harvinaista löydy. Katsotaan maksaaks tää trainerboxi itsensä takas, tää oli 60. Joten kattokaa ne mainokset please. Täällä on nyt tää Mewtwo promokortti. Mutta hieno kortti, mä itse asiassa varmaan pidän tänessä muoveissa. Jotenkin se tuntuu siistimmältä. 45 energiakorttia, jotka saa todellakin pysyä paketissansa. Niitä ei kukaan tarvi. Nää on vaan tämmösiä, joilla voi jakaa noita kortteja. Ilmeisesti jos niitä täällä laatikossa pitää, niin näitä voi laittaa aina joihinkin väleihin, en ole ihan varma. Sitten löytyy jotain merkkejä lisää. Sitten vielä joku tämmönen V-Star-merkki. Ei mitään haju, mitä me noilla tehdään. Ja eiköhän me keskitytä sitten näihin kortteihin. Ensimmäinen pakka aukeaa ja mä opiskelin, miten nää nyt kuuluu avata, joten tehdäänpä se temppu tästä ensimmäisenä. Mites tää meni? Tää heti poies. Sit otetaan 4 korttia tosta. Laitetaan ne tonne alle ja käännetään tää. Joo, tää meni oikein. Eli ekaks tulee energiakortti, buu, energiakortti pois. Ja sit tulee trainerkorttia. Ja oi oi oi, me saadaan Charmeleon heti. Tää on valitettavasti ihan peruskortti, tässä ei oo mitään sen ihmeellisempää. Se voi olla vaikka tossa alla. Elikkä saatiin Charmeleon ja sit tulee Bupitar, ihan perussetti, ei mitään yllättävää ihmeellistä tässäkään. Ja seuraavaksi meille tulee Rattata, ei tää on maailman tylsin Pokemoni kyllä. Ehkä me mennään vauhdikkaammin näin ja mä myöhemmin laitan niitä tonne. Sitten me saadaan Spinarakki, basic setti, ei vielä ole mitään yllätyksiä tullut meille. Se näyttää tolta, tommonen pikku kirppu. Ja Spinarakin alta paljastuu Pikachu, no se on hellyttävä kaveri. Mä en oikein tykkää näistä kuvista, kun nää on jossain yhdistettynä niinku oikeeseen maailmaan, oikeeseen elämään. Vimpot, Pidove. Ei mitään spessua vieläkään. Okei, nyt alkoi tapahtua. Tää vähän kimaltaa edes. Ei se ollut valitettavasti yhtään sen harvinaisempi. Common Pokemon Enjoyer ja sen alta löytyy sitten Melmetal. Ja kattokaas, tää on Holorare. Ai että, löydettiin jotain jännittävää täältä viimeisestä. Tää on vähän kuin Stumble Spinnien pyörittämistä, mutta oikeassa elämässä.
Ensimmäinen pakka tsekattu, otetaanpa toista vaan täältä sit heti. Sitten otetaan 14 päältä taas noin. Ja sitten aletaan katsoa mitä tulee. Noin. Siitä energiakorttia ja trainerkorttia. Pokestoppi, aika hauska. Untsefantti, tää on itse asiassa uncommon. Sitten tuli uusi traineri, toki on vähän harvinaisempi traineri, mutta se ei kauheasti kiinnosta. Sitten tulee common natu, ei oo se ensen manakeri. Ja sitten löytyy ambibomi, joka myöskin ihan common apina. Kiitos siitä, slowpokea tulee, slowpokekin common kaveri. Sitten on onyx. Charmander. Untsefantti tulee uudestaan, mutta tällä kertaa, no tääkin on uncommon. Tästä löytyy tää normaali ja tästä löytyy tää, se on vähän kiiltävämpi. Ja sit viimeisenä kolisopodi, ja tää on harvinainen. Tää ei oo holorare, mutta tää on ihan vaan harvinainen. Sitten mennään kolmannen pakan pariin, se avautui tosta vähän epätyylikkäästi, toirkyisesti. Mitä täältä onkaan luvassa energiakortin ja trainerkortin jälkeen? Täällä on uncommon lunatone. Sit löytyy ivusaur. Hei, tääkin on uncommon, ei oo ihan perus basicki. No sit tulee ihan basic, tätä basicimpää ei voi olla, elikkä rattataa kehiin. Ja sitten sieltä tulee numeli. Numeli on se öhti, tommonen lepponen kaveri. Ja mitä sitten? No rattatan jälkeen heti tyylisin rätikeitti. Tääkään ei oo yhtään harvinainen kaveri. Tranquilli, ei yhtään harvinainen. Larvitar, tää on kyllä kivan näköinen, mutta valitettavasti tääkään ei harvinainen oo, mutta hei, noin multa puuttuu ja nyt tuli hieno! Siis me saatiin just mun mielestä viidenneksi harvinaisin kortti, eli Radiant Charizardi. Vautsi, mitäs sitten alta löytyy ja vielä Charizardi normaali. Tai ei ihan normaali, tässä löytyy rare-versio ja sitten on tää holorare V. Ei kun itse asiassa mä vähän sekoilin, täällähän toi näkyy, eli tää on toi tähtirad, eli toi oli, tää on tietenkin Radiant Rare. Jos mä luen tätä oikein, niin kuudenneksi harvinaisin korttityyppi silti. Ja neljäs pakka lähtee, energiakortti, trainerkortti. Okei, saadaan tota no uncommon kaveri, ei nyt ihan basicein. Ai, aika uncommon tommonen traineri. Aipomi tulee sieltä, se on ihan commoni. Bulbasauri, tosi ihana kaveri, mutta common tääkin, ei sen kummallisempi. Pidove, tää ei voi olla. Jos tulee joku pulu täältä, niin se ei voi ikinä olla varmaan harvinaisempi kuin common. Makikarppi, no olisi tullut joku kiiltävä, mutta ei. Ihan perus makikarppi tulee. Onyxi, sekin meiltä jo löytyy. Ivysauri saatiin. Uncommon versiona, niin kuin näette, siellä on vähän tota holo-aspektia. Ei ole silti mitään holo-harvinaisuutta tällä. Ja sit viimeisenä, mutta ei vähän simpänä, tulee Zapdos. Oi että, tää on ollut yksi mun lemppari Pokemoneista. Tää on ollut pitkään mukana. Tää on ihan sitä ykkösgeneraatioa. Ja Zapdos on holorare-kortti. Upea kortti saada itelle kokoelmiin. Tästä tää mun keräilyharrastus alkaa pikkuhiljaa. Noniin, siitä energia, traineri, Ivysauri, uncommon kaveri ja uncommon traineri ja sitten common pulu tulee täältä totta kai. Ja onyx, tää on ihan kuin äskeinen pakka. No tulee sieltä sitten Eevee, tää on kyllä söötti kaveri, mutta valitettavasti ei ole harvinainen. Me ollaan metsästämässä täällä nyt harvinaisia kortteja. Aipomi, Solrock, Vaikka Solrock onkin ihan vaan uncommon, niin silti aika hienon näköinen kortti, pakko sanoa. Ja sitten viimeisenä tulee mitäs ihmettä. No nyt me saatiin se holorare V-kortti täältä. Eli tästä setistä ainakin viidenneksi harvinaisin. Tää on tosiaan Melmetal V-kortti. Toi on kyllä jännittävää aina, mitä tonne viimetteeksi jää. Jos ette tienny, niin tälleen pitää tosiaan avata Pokemon kortit. Elikkä otetaan ekaksi tää mainoskortti tosta Vex. Sitten neljä korttia tosta päältä pois. Mikäkö ihme tuolla on? Katotaanpa. Ja sit käännetään tää V-Star-kortti. Okei, ei mitään hajua, laitetaan tonne omaan pinoon. Sitten tulee Xatu. Tää on Natun toinen versio, uncommon kortti. Uncommon traineri, sit saadaan uncommon slow pro, ok pro kortti. Bulbasauri, se on common. Squirtle tuli. No näitä kelpaa kyllä ottaa, näitä ensimmäisen generaation sukupolven aloitus Pokemon. Ihan mahtava Pidoofi. Alright, meepäs siitä. Onyxi, sut on nähty jo. Bibarelli tuli täältä, sekin on common. Ja sitten tulee, hei, common tämmönen holo Pikachu, mut ei oo mikään harvinaisempi, mutta siistin näköinen. Ja viimeinen kortti, mikä sieltä tulee, Pikachu tulee sieltäkin. Mutta tää Pikachu on holorare, tää on aika kivan näköinen, niin kuin näette. Noni,
Holorare kokoelmiin uusi kortti. Meillä on vielä 4 pakkaa jäljellä, 10% akkua. Siitä mainoskortti pois ja 4 ekaa tonne ja sit käännetään energiakortti. Ja tullaankin Charmeleoniin sitten. Tää on Uncommon kaveri. Ja sit löytyy Rare Candy ja sit löytyy Wartortle. Tääkin on Uncommon, Squirtlen kakkosversio. Joo, jes, Pikatsua, selvä, Squirtle, Meltani. Tää on Common kaveri, mut meillä ei tätä vielä ollu, joten se on ihan kiva. Pidufin, se löytyy, Magikarppi löytyy, Articuno. Nää on näitä legendaarisia pokemoneja, näitä on siisti kerätä kyllä. Niin kuin näette, se kiiltelee. Tää on Holorare myöskin. Okei, jos tämmönen oli tässä, mikä tulee viimeisenä? Sieltä tulee mitä ihmettä? Melmetal V-Max. Mikä tän harvinaisuus on? Selataanpa täältä. Siis tässä tapahtuu niin paljon, että mulla ei mitään hajua edes, mitä täällä oikein on. Wow, mutta se kiiltelee. Tää on tosiaan Holorare VMAX-kortti ja tää on ilmeisesti 4. harvinaisin. Täällä on enää Holorare V-Star, Rainbow Rare ja Secret Rare. Tätä harvinaisimpi. Wow, tää on hieno kortti kyllä kokoelmiin. No niin, pidot paranee vaan ja kortit vähenee. Tän jälkeen on 2 pakkaa enää tosta noin 4 tonne alle, käännetään energiakortti, Uncommon Wartortle trainer-kortti ja Steelixi ja Onyxin seuraava versio tuli täältä. Rattata, justiinsa joo, Spinarakki, Pikachu, Wimpod. Ja tän jälkeen pitäisi alkaa tapahtua, eli Pidoven jälkeen tulee meille Meltanista. Tää on Common, mutta on sentään ees tämmönen radiantti, tämmönen holo-versio. Hyvä, löytyy se. Ja viimeisenä Melmetal. Mulla itse asiassa löytyy jo tää, joten... No, niitä on nyt 2 kappaleen. Tästä tää lähtee. Energiakortti, traineri, basic solrokki. Saatiin tommonen egg incubator. Me ei sillä tehdä kyllä mitään. Larvitar, Aipom, Spinarak, Rattata, Wimpodi, Pikachu jälleen kerran tommosena holona. Tää mut löytyy jo. Mikä on viimeinen kortti? Se paljastuu sieltä nyt ja se on Blissey. Blissey, Blissey. Tää on harvinaisuudeltaan Holorare, niin kuin näette. Okei, uusi Holorare jälleen kerran kokoelmiin. Blissey. Ja viimeinen pakka. Tästä se lähtee. Kaikki hyvä loppuu aikanaan. Nyt katsotaan, mitä täältä tulee. Toivottavasti jää jotain todella mehevää tänne viimetteeksi. Siitä energiakortti. Charmeleon, Pupitar, Candela Trainer. Sitten me saadaan Natu. Ambibomb. Okei, Slowpoke. Siellä se dippaa häntäänsä tonne jokeen. Bibarel. No niin, me lähestytään loppua. Täällä tulee Melmetal. Me saadaan 3. Melmetal. Holorare. Sitä tää taisi olla. Sitten tulee viimeinen. Tää näyttää hyvältä. Katotaan. Ei, mitä ihmettä. No ilmeisesti saatiin harvinainen traineri. Mutta eihän ketään kiinnosta trainer-kortit, vai kiinnostaako? Sitä mäkin, ei todellakaan kiinnosta. Täältä tää löytyy, tää on tähti ja R-kirjain, mitä se meinaa. Mitä ihmettä, tää on niinku Rainbow Rare. Tän mukaan taisi niinku toisiksi harvinaisin korttityyppi. Okei, wow. No, on iloinen, että mä sain sitten Rainbow Rarein, elikkä sateenkaari-harvinaisuus. No niin, nyt on hei avattu Mewtwo Elite Trainer Boxi. On tosi hauska testailla kaikkia tämmösiä juttuja täällä YouTubessa. Tätä on kuitenkin pyydetty, niin mä uskon, että ainakin muutama tyyppi teistä tän kattoo. Tsekataanpa nopeasti sitten vielä mun top 5 kortit, mitkä mä sain. Näistä 5 mä tykkäsin eniten. Täältä löytyy tää sateenkaarikortti, se on valitettavasti traineri, niin se vähän laskee sitä, se ei oo niin siistin olonen. Varmaan hienoin kortti oli tää Radiant Charizardi. Mä tykkään tosta, toi on tosi upea. Tää on harvinainen, mutta tää on niin random, mitä kaikkea tässä tapahtuu, kukaan ei voi tietää sitä. Sitten vaan niinku ihan legendaarisia Articuno ja Zapdos, molemmat on holorareja. Siinä siis mun top 5 korttia näistä pakoista. No niin, nyt muistat jättää liken ja tilata kanava. Jos tulee se 1000 likeä, niin avataan tämmönen uudestaan ehdottomasti. Miksei jo vaikka maaliskuussa? Okei, nähdään taas ensi kerralla, se on moi moi.